Morjens, morjens, morjens ja tervetuloa jälleen uuteen unboxeriin. Yes. Joo, mä oon palannut, mä oon selvinnyt tota Sam Firstenbergistä ja mä oon selvinnyt pikkujouluista. Ja nyt on aika palata tuttuun arkeen ja avata sitten jälleen uusi VHS-laatikko. Status VHS-laatikoissa on, että tuolla on noita jotain, niin Niitä on muista yhdeksän jäljellä enää tämän jälkeen, että kyllä vähin käy ennen kuin loppuu, mutta niin kun, sitten on luvassa uutta ohjelmistoa kyllä, että se, ei se, siihen on unboxaukseen kyllä lopu, että niin kun, don't worry, tämä kan kanava ei hiljene. Mutta kyllä, kyllä täytyy sanoa, että niin kun, kyllä pikkuhiljaa, niin kuin, siis olen, olen ihan helpottunut siitä ajatuksesta, että niin kuin, jos, jos nyt jossain vaiheessa mä on, sattuu olemaan tämmöinen tilanne, että mun ei tarvi unboxailla ja mun ei tarvitse kaappailla koneelle näitä filmejä, niin kyllä se niin kuin, vähän, vähän niin kuin kaipaisi lomaa tästä hommasta. Minä, kyllä, kyllä tässä on niin kuin ihan tarpeeksi tekemistä, joutuu, vetään tietokoneille noita ja skannailee noita kansia, niin se on ihan, ihan sitten duunista kyllä perkele viekö. Ja, ja, muutenkin niin nyt kun mulla on nämä hyllyt tuossa hyllyt ja sitten aina kun tuota tulee lisää, niin mulla on hirveä, hirveä niin tässä säätötä että okei, mihin mä näitä pistä. Sitten tuossa on, tossa on toi laatikosto on tuolla, mihin mä sitten vedän niitä, tiekkö, niin mikä on mun mielestä jotain sekundakamaa, mitä mä en pistä hyllyä. että Näitä ehkä jossain vaiheessa myyn sitten. Täällä on just tämmöistä just tämän, tämän, tyylistä kamaa, jerryä, mitä, mitä kaikkea, tyhmää. Mutta niinku, niistä sitten ehkä myöhemmin. Mutta joo, hei hei hei. Nyt sitten aletaanpa unboxaamaan. Ettei tästäkään videosta taas tuossa 90 minuutin super Ei vaan, ei sentään niin pitkiä ikinä ole. No niin. ensimmäisenä meillä on takaa vuorilla ja pääosissa on Ui, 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 Frank Stallone, eli Sylvester Sly Stallonein velipoika. Vähän vähemmän tunnettu elokuvamaailmassa, mutta sehän on tehnyt musiikkiakin. Esimerkiksi Frank Stallonein laulama kappale soi Rampo Kakkosen lopputeksteissä. Mutta tota, eihän Frank Stallone ikinä kyllä niin jostain syystä niin ikinä leffoissa läpi, että jäi sitten aika paljon ve veljensä Varjoon teki muutaman näitä, 80-luvulla, ehkä vielä 90-luvullakin teki näitä tosi, tosi halpis actioneita, ja tota noin, niin niitä mulla on jonkun verran, tossa oli Pink Chiquitas ja, ja mitä kaikkea niitä on, mutta tota niin, yksi merkittävä filmi, missä se on sivuosassa, mikä on mun yksi suosikkifilmejä, niin tota on Mickey Rourken tähtävä Baari Kärpänen, missä se näyttelee tota, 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 tota Baarin, Baarit, Pari kyypparia, mikä sitten vetelee aina, aina turpaan Miki rourkeja ja ne aina tappelee siinä. Nyt. Jos sitten on nähnyt Barflyta, niin katsokaa se. Mutta hei, takaa jo vuorilla, niin tästä mä en tiedä mitä, mutta. Kyllä tämä kuulostaa hyvältä, tämä takakansi. Greg Cummings painajan alkaa, kun hän löytää rotkosta lentokoneen jäännökset. Ohjaamossa istuu kuullut asiakirjasalkku sylissä. Samalla hetkellä alkaa teollisuusmiljonäärin Quillsin painajan. Kaksi vuotta hän on salannut, että hänen yrityksensä tärkein henkilö on kadonnut mukanaan salkku, joka sisältää tiedot tähtien sota-avaruusohjelmasta, puolustusjärjestelmästä, josta riippuu koko USA tulevaisuus. Quillsin tietokone alkaa hälyttää. Joku on avannut salkun. Ja se joku on Greg Cummings Okei, mä täytyy vähän kritisoida tätä tarinaa, että miten vitussa niin kuin USA on niin tämä ohjuskilpi suunnitelma, tämä Star Wars-projekti, niin miten vitussa, jos siinä tarkoituksena on niin kuin, piirustukset siitä järjestelmästä, niin miten vitussa ne mahtuu yhteen salkkuun, niin kuin, sitä mä en ymmärrä. Niin kuin, voisiko joku, joku, sieltä katsojista selittää, että millä vitulla ne mahtuu salkkuun, vaikka niin kuin se olisi tallennettu niin kuin lerpuille tai jopa CD-levyille niin tähän aikaan. En mä tiedä, pystykö tähän aikaan vielä tallentamaan tietoa CD-levyille. Mutta niin kuin mä veikkaan, että vaikka, vaikka se olisi nykyaikaisella tiedätkö, niin kuin tallennettu, niin ei siltikään mahtuisi kyllä yhteen salkkuun ei millään. Mutta kenties siellä liittyy ehkä joku semmoinen tarkka, joku semmoinen, joku semmoinen tieto, että esimerkiksi miten sen systeemi voi niin kuin, tiedätkö, tai jotain semmoista, niin kenties kyseessä on ne tiedot sitten. No. Mutta joo, en ole elokuvaa nähnyt, mutta kansi näyttää tosi hyvältä, ja siis täytyy sanoa, että tota, Tota, tuota, juoni kuulostaa ihan hyvältä, vähän niin kuin tämmöinen cyberversio Rambosta, mutta mä en kyllä pahoin pelkää, että tässä kyllä saa pettyä pahasti, jos näitä hienoja asioita odottaa kyllä. Että, et ensinnäkin kun mä kaappasin tätä, niin mä huomasin, että Frank Stallone näyttää näyttelevän tätä teollisuuspohattaa, eikä siis tätä Greg Cummingsia, mikä löytää tämän salkun, mikä oli pettymys mutta tarvitaan joskus katsoa. Mennään nyt. Michael Kane. Steve Gutenberg ja Sally Field, kolmannen korvapuusti. Cannon Group tuotanto, onko tämä Menachemin tuolla? Men, produced by Menachem Kolan ja Jörm Globus. produce by Aaron Spelling ja Alan Kreisman. Ja Aaron Spellinghän tull, tunnetaan pala, parhaiten television saippua kun kuin Beverly Hills 90210 vai muistinko numero oikein? Tai sitten esimerkiksi Melrose Place. Mutta tästä näköjään on näköjään tehnyt leffojakin, siis onkohan tästä TV-filmi. Tuskin tämä on TV-filmi, koska tämä on Kolan Globusi näiden tuottama ja sitten tässä on Michael Cainikin. Tämä on varmaan tavallista, tavallista korkeimmilla työtantoarvolla tehty filmi. Mutta siis komediafilmi, 87 vuodelta en ole nähnyt, en osaa kommentoida sen tarkempaa. Eikä ole siis kyseessä mikään harvinainen nauha, niin en mä jaksa puhua niistä kauhean. Itse asiassa tuota, takaa jo vuodella, niin ei, siis sanoisin, että varmaan joku 3-5 euroa olisi varmaan ihan hyvä hinta, mutta siis en kyllä muista, että olisi ikinä nähnyt missään myynnissä totta, mutta niin ei näe mitään harvinaisia on nämä Showtime useimmat näistä sinikantisista, missä ei ole sitä kuvaa tässä ylhäällä, niin ei, ei ole kyllä harvinaisia. On siellä jotain, mutta anyway, anyway jatketaan. The Vision, taivas kanava. Le Remik, Dirk Brokande. Ymmärtääkseni tässä on kyseessä jonkun, jonkun TV-sarjan niin muutama jakso. Joten niin kun, automaattisesti tämä melkein menee kyllä samoin, sen niin kuin katsomatta paskaa osastoa kyllä, niin jo varmasti kyllä. Mutta niin kun, en mä tiedä, en mä tiedä. Niin kun, siis, mä en oikein saanut selvää, että niin kun, siis Oliko se TV-sarva vai niin kuin minisarja vai niin TV-elokuva tai jotain, kun mä, niin, kuin niin vähän mua kiinnosti, kun mä tätä tässä kaappasin ja lisäsin tuonne Videospaceen. Ja jos ei joku tiennyt, nämä muuten kaikki nämä videot sitten löytyy, siis niin kannattuina löytyy tietojen kerran niin kuin tuolta Videospace.fi-sivulta, niin menkää sinne katsomaan niitä. Sitten on kovat kundit eivät tanssi. Ryan Neal, Ryan Neale, Isabella Rossellini, kiistelty erottinen bestseller, nyt hätkähdyttävänä elokuvana, jumpe sentään, mikä puhe. Norman Mailerin kovat kundit eivät tanssi. Mä en ole ikinä nähnyt tätä leffaa, mutta siis joo, se on kannon tuotantoa, Menahemi ja Jöramin tuottama. Ainoa mitä mä tiedän tästä on se YouTubesta löytyvä hauska, hauska klippi, missä tää Ryan Oneal. Mies, joka on muun muassa näytetty Stanley Kubrickin Barry Lyndonista, niin on siinä, se saa jotain järkyttävää tietää se on siinä, oh man, oh god, oh man, oh man, oh god, oh man, oh man, oh god! Niinku se, se on niin jotenkin outo kohtaus, että onks tää niinku komedia niinku komediaelokuva, tässä sanotaan, että thriller ja munkin ymmärtääks, että tää on niinku mielinen elokuva, kyllä, mutta niinku pistäkää YouTubeen, että niinku Ryan O'Neill, OH MAN, OH GOD, niin var varmaan löytyy jo se hauska klippi sillä nimellä. Mutta niinku, ja kertokaa mulle, onks tää, niinku siis minkä tyylinen filmi, kannattaako tää katsoa? Mua kiinnostaa tietää. Sitten on taas näitä siis niinku, sarjassamme tusina kasetteja, jotka tulevat joka päivä vastaan jostain kautta, siis lähellä kuolemaa. Gene Hackman, Anne Archer, joo. Tää, mun mielestä Future-filmikin on julkaistu tän dvd Narrow Margin, ja siis don't get me wrong, mä ty tykkään äh, Gene Hackmanista, ja ohjaajana näkyy olevan tämä Peter Hyamsikin, mikä on tehnyt muun muassa, toi, äh, muun muassa Van Dammen pari elokuvaa, Sudden Death, ja oliko se toi äh, Time Copin tehnyt, ja, ja tuota noin, niin Sean Connery siinä elokuvassa Outland, avaruusfilmi. Eli siis kyllä se on tehnyt hyviä, hyviä filmejä, mutta niin kuin, siis mä en ole tätä nähnyt. Tämä jotenkin lähtökohtaisesti, tämä kansi näyttää tylsältä ja tämä takakansin tarina näyttää tylsältä. Niin siis ilmeisesti joku todistaja joku suojelee ja sitten ne joutuu pakeneen mafiosoja. Just niin basic kuin vaan voi olla, että niin tämä nyt ei välttämättä kyllä niin saa mun housuissa sykkimään kyllä ihan kauheasti kyllä kyllä Ikkunaprinsessa, Kim Cattrall, Andrew McCarthy, Canon Group, Kolan Globus. Ei oo Kolan Globus, ei oo vittu Golan Globus, vaan vittu tää on vittu, vaan Canonin levittämä tai jotain tosi, jotain muita tyyppejä on, on tuottamassa ollut tätä elokuvaa. Mutta Canon Groupin levittämä joku komedia-elokuva, jonka nimi on Ikkunaprinsessi, Mane Queen, komedia. Toisella kundella kaikki pelaa. Jonathanella Andrew McCarthy ei. Työpaikat vaihtuvat tuh tuhkatiheään. tuhka tiheään. Ja paikat ovat kyllä tallella, mutta joku muu on vaan niissä hänen tilallaan töissä. Joo, mallinukke. Mitä, niin joo. Jonathan päätyy Prince of Co nimisen tavaratalon. Siellä hän rakastuu emmyyn Kimi Cattrall, mallinukkeen, joka ei olekaan mikään turhanukke. Ja yhdessä he ovat vauhtikaset kaksikkoita mikään ei pysäyt. Eli siis mallinukke muuttuu King Cattralliksi, no. no okei, okay. no se misti alkoi kiinnostamaan, kyllä. Ikärajaan sallitti, joten ei väkivaltaa, ei tissejä. Sikäli ei kiinnosti. Sitten hei, meillä on Martin Sheen. Ralph Macchio, eli Karate Kid. Hän jäi henkiin, mutta maksoi sitä kovan hinnan. Sotavanki. Gar Garwood, Prisoner of War. Robert Garwood oli 19-vuotias ja hänellä oli enää 10 päivää jäljellä Vietnamissa, mutta noutaessaan erästä upseeria hän ajoi suoraan Vietkongin Hänet vangittiin ja hän vietiin Vietkon Vietkong oli varma, että Robert kuului tiedustelupalvelun ja hänet luokiteltiin sotarikolliseksi. Robertia kidotettiin epäinhimillisen keinoin säälittä ja kahden kuukauden kuluttua hän tunnusti kirjaimellisesti rikoksensa Vietnamin kansaa kohtaan. Robert jäi henkiin, mutta joutui maanpäälliseen helvettiin. Alkoi loputen vaellus vankileiriltä toiselle. No Eli vähän ollaan tällä niinku actionin vaiheissa. samoissa maisemissa. Joo. Se on semmoinen, semmonen toi. Onko onkohan joku nähnyt tätä tämä voi ehkä jossain määrin olla ehkä ihan katsottava kyllä, joo. Vähän tulee mieleen Hanoi Hilton, sekin on samasta aiheesta vähän kertoo, ja se on myös Showtime, Showtimein tota, näitä ja se leikattu, miten se on, Kymmen, kahdeksan minuuttia melkein leikattu, se Angelin filmi. Downtown kyttäpari, Anthony Edwards, taas Anthony Edwards, eikö se ollut tuossa mallinukki, ei se oli Andrew Mac McCarthy, joo, no okei, okay kyllähän se asiantuntijakin välillä sekoittu, sekoittaa päänsä näissä, kun näitä niin perkeleesti näitä filmejä. Mutta Downtown kyttäpari Anthony Edwards ja Forrest Whitaker. Forrest Whitaker on mahtava näyttelijä ollut. Nykyäänkin tekee vielä tosi aktiivisesti leffoja kyllä. Joo, ja hyvin, hyvin tämmöinen tunnistettava tyyppi, sen, eikä vähintään sen silmä, semmoinen ihme silmä, mikä sillä on. Joo, mutta varmaankin tässä on kyseessä joku kyttäelokuva. Mitä tässä sanotaan? Etsivä Kerm, Anthony Edwards, on kova kyttä. Yhtä kuva kuin hänen kamunsa, katunsa, Diamond Street. On vain yksi asia, että Kerm pelkää kuolaksen, että hän saisi vaivoksen parin, ja se todella tapahtuu. Ah, just tämmönen perusjuttu. Perus niin miksi miksei kerrankin ole semmoista kyttä, kyttäpari leffaa, että, että niin kuin, hei, poliisipäällikkö tulee sanotaan, hei, kuula vitun kova kyttä. Mä en tiedä, että se on vitun kova kyttä, mutta niin meillä on sulla uutisia. Sä saat pari. Ja sitten se on sitä, jes, ihan oikeesti. Ootteko tosissaan? mä, oon, mä oon pyytänyt tätä paria, niin kun, mä oon monta kuukautta pyytänyt, että mä saisin pari. Että mä, mun ei tarvitse kaikkea tehdä yksin, mutta niin kuin, jes, hienoa, että mä saan nyt vihdoinkin pari. Ja sitten kun se saa pari, ei mitään kitkaa. Ne tulee tosi hyvin niin niistä tulee heti kavereita ja sitten niin kun, ne on to tulo, toimii tosi tehokkaasti. Hei, mä hal haluan nähdä vaihteeksi semmoisen kyttäleffan. Meillähän oli mielessä Hervanta Homicide, niin jos tulisi jatko siihen, siis Trash Video Hervanta Homicide, niin se olisi just tollain. Ja sitten tietysti aina se klise on tietysti se, että niinku, okei okay, jätkät, vittu, te ootte nämä hommat tosi pahasti, ja tai sitten sulla on pakko miele tähän murhaan ja sä yrität selvittää sitä, niin hei, kuule, mä pakotan, sun pitää mennä kuukaudeksi lomalle, ja sitten se on se, okei, okay, ja kuukausi niinku palkallista lomaa. Hell yeah, vittu, me lähdetään niin lomalle, ja kummakin lähtee, Lähtee sitten ja sitten kuvataan jossain, tiedäkö, niin kuin jossain yyterissä, no on siellä rannalla. Ai, että on kyllä hienoa, on kyllä mahtavaa. Mahtavaa nauttia tämmöisestä palkallisesta vapaa-päivästä. No, mutta siinä on muutamia ideoita. Kyttäleffa. Sormet pois isin tytöstä. Ahaa. Sormet pois, niinku oliko ne siellä sisällä jo. Okei. Okay. isin pikku on yhtäkkiä kasvanut naiseksi. Ja isin tuukka muuttunut harmaaksi komedia sallittu, 89, she's out of control, sormet pois. No niin, joo, ei, mm, ei, ei ole ketään tuttu ainakaan mulle, ei näytä mitenkään kiinnostavalta, joten mennään nyt eteenpäin. Eiköhän tässä, Eiköhän tästä löydy seuraavaksi jotain, jotain kenties teitä vähän enemmän kiinnostavaa. Nimittäin, ui, ui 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 vittu, Masters of the Universe, Dolph Lundgren as He-Man ja Frank Langella, Skeletor, no niin. Ja nyt tuli sitten oikeasti kunnon harvinaisuuttakin, kun tää on varmaan kevyesti näistä, siis Showtimein tämän ajan kaseteista kyllä varmaan kevyesti harvinaisin. Siis ellei nyt, no, no okei, okay, mä en varmaan nyt menin puhumaan ennen kuin ajattelin yhtään, mutta esimerkiksi Mark 13 saattaa olla samaa kaliberia, mutta niin kun tätä on, siis Heimanilla on niin kova maine vieläkin, että tota, tämä on varmaan etsitty kasettia ja nimenomaan täällä niin vuokrakasettina, eikä siinä punakantisena myyntiversiona. Tuota noin niin, öö, nyt, nyt varmaan niin kuin, Moni, moni varmaan niin kun peruuttaa kanavan tilauksen, kun mä sanon näin, mutta älkää tehkö sitä. Mutta mä, mun on pakko sanoa, että mä en ole ikinä tykännyt he Masters of the Universe-elokuvasta. Antakaa mä selitä, antakaa mä selitä. Siis kaikkien pitäisi olla kohdillaan siis. Dolph Lundgren on hyvä... hyvä näyttelijä esittää hyvin hiimeniä. Canon Group on tuottanut, sen pitäisi olla hyvä leffa. Frank Langella on hauska, hauska skeletor, tai siis tosi hyvin vetää skeletorin rooli. Mä en ole ikinä kyllä ollut kauhean big fan niin kuin se, sen, siitä naamarista, koska se on niin kuin selvästi kuni, kuminaamari, eikä niin kuin luuranko, mikä sen pitäisi olla. Se on niin semmonen ihme hyypion näköinen vaan, eikä niin kuin luuranko. No ei niin, niin. mutta niin kuin, Siis niinku mun mielestä niinku, Tämän elokuvan tekijät ei ole ymmärtänyt lähdemateriaalia. Ja siis silloin kun tämä on tullut, mä en muistaakseni edes nähnyt sitä, siis on tullut 87 vuodelta. siis mä oli varmaan ihan liian pieni, että mä olisin päässyt edes tämä, että Joo, siis tämä on 12 ikäraja. Ja siis oli varmaan tähän aikaan siis tosi iso Masters Ukko-fani, mutta niinku siis tää elokuva oli liian rankka, että sitä olisi päässyt katsomaan ainakaan Suomessa. Mutta niin kuin, um, Siis se, se justiin se, että tekijät eivät ole ymmärtäneet tätä lähdemateriaalia, mikä on siis he Masters of the Universe aktion uh, action figuurisarja. No sen sijaan ne on lähtenyt tekemään niin ihan uudelta pohjalta, eli, eli varmaankin budjettisyistä myös se, se että niin he ja nämä muutama tyyppi, oliko siinä Man at Arms ja Orko, eikö se oli se Wildor? ja oliko se teela, niin joutuu sitten maapallolle. Niinku lähtökohtaisesti se oli sellainen maapallolle niinku siis niin silloin Junnon, että ei eh, miksi ne menee maapallolle? Jumalauta siis, teillä on eternia siellä, niinku siis lapset haluaa nähdä eterniä ja ehkä vähän vanhemmakkin haluaisi nähdä niin kun, vähän niin Star Wars-tyyliin toteutettu kau toisessa paikassa kaukana kaukana sitten, niinku kauan kauan sitten, niinku siis eternia tyylit äh, kuvattuna ja siis se, että siellä on paljon hahmoja, mistä valita, Tiedätkö, niin kun, siellä laaja aktion figuurisarja. Mutta sen sijaan ne on keksinyt uusia hahmoja, siinä on se Quilldor, mistä mä sanoin justiin, ja sit siinä on vaan muutama näitä pahisäjiä. Ne, ne, kuolee niin kun, ihan helposti. Mä en edes muista, ketä ne oli, ne oli sinänsä ihan hienoja tehty, mutta niin kun, siis pointti on se, että niin kuin, ne on semmoisia generisiä stormtroopereita, ne useimmat niistä pahisäijistä, vaikka siis se on varaa vaikka kuinka paljon. Toki mä ymmärrän, minkä takia Joram ja, ja tota no, niin Menahem on valinnut nämä, siis tuottajat on valinnut nämä ratkaisut, koska ne on säästänyt rahaa siinä. Ne on säästänyt sillä helvetisti rahaa, tiedätkö, että sijoitetaan sen maan päälle. Eikä niinku. Eikä niin tuoda ruutuun niin kavalkaadiat kavalkaadia, teikkö, erilaisia Masters Action figuurihahmoja, koska se olisi maksanut helvetisti enemmän. Mutta niin kuin, pointti on se, että vittu lapset haluaa nähdä vittu kunnon, kunnon niin mielikuvitusta niin toimintaa toisessa maassa, eikä semmoista niin kuin, tuhanteen kertaan nähtyä teinidraamaa, niin kuin Coxia ja sen poikaystävää sinä ja Niin menee täällä. okei, okay, siinä on Strickland tuosta niinku, back, back to the Futureista, mä en muista sen näyttelijän nimen, mutta niin anyways, niin ei, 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 mä en, mä en, ja siis voi olla, että mä oon nähnyt sen vasta niinku tosi myöhä, myöhällä iällä, niin kuin. voi olla, että mä en olisi ollut kauhean tietoinen siitä silloin, kun olin isoin hiimän fani, että mä en olisi varmaan edes tiennyt, että tämmöinen elokuva on tullut. Mutta niinku nyt, kun mä oon sen aikuisille katsonut, niin aina se on sellainen, että oh, mä haluaisin ehkä tykätä tästä, mutta niin kun, ei, ei, en vaan pysty. Ja siis se musiikki, niin kun siis, mikä vika siinä niin TV-sarjan vitu hiimän tunnarissa on, että Hiimäni voimaa tahdon mä käyttää ja persettää näyttää ja niin, niin tota, niin sitä musiikkia ole tässä leffassa? Sen sijaan meillä on semmonen vitun kämänen Superman rip-off musiikki tässä. Kukahan tämän musiikit on tehnyt, mutta en tiedä, ihan paskaa musiikki. Ärsyttävä huono. Joo. Bill Conti. Okei, okay. hei, sorry Bill. Okei, okay, mä, mä, mä otan vähän pahoja sanoja takaisin, mutta niin Bill Conti on varmaan tehnyt niin kuin tosi, että tein niinku Supermanin musiikki, niin no sitten se on tehnyt all right. Mutta joo, siinä oli mun ajatuksia elokuvasta Masters of the Universe. Se voisi olla niin, siis en mä sano, että se on ihan vitu huono, mutta niinku siis mun mielestä keskinkertainen ja siis se on äh, wasted opportunity, koska niinku ihan varmasti Hiemanista saisi paremmankin elokuvan kyllä. Piste. Sitten tämä näyttää hauskalta. Konnat Ketoon. Pat Morita, Jay Leno. Kun Fuji ja Toni iskevät, kaatuu konnaa kuin he keilaa. No okei, okay. no niin, tähän näyttää hauskalta. Eli siis Mr. Miyagi Karate kidista. Jännä yhteensattuma se oli Ralph Macchio Karate kidista, oli tässä sotavangissa. Ja nyt on Mr. Miyagi, on tässä konnat keto. Mutta tämä on siis selvästi toimintakomedia. Ja näköjään Jay Lenokin, ennen kuin siitä tuli Talk Show host, niin on näytellyt toiminta elokuvassa. K-16kin ikäraja, joten tää on sitten varmaan astetta rankempaa menoa kuin toi Masters of the Universe esimerkiksi. Japanista varastetaan kultaakin kalliimpi prototyyppi, kun käy ilmi, että se on Amerikan autoteollisuuden hellässä huomassa. Lähetetään tokio poliisi yksi luokan etsivä Fuji Natsuko äh, hankkimaan se takaisin. No sittenhän kaikki arvaa, että se saa parikseen sitten tämmösen yhdessä ne sitten alkavat sekoilemaan. No niin, kunnon amerikkalainen kyttäkomedia, kyttäpari komedia on siinä varmasti. Heittäkää mulle kommenteissa, ootteko nähnyt ja kannattaako Vilhon katsella se. Muusta tuntuu, kannattaa. Vaarallinen totuus, Robert Urik, sitten tää muija, Leslie Anne Down tämä huokuu televisioelokuvaa, joten lähtökohtaisesti katsomatta paskaa, saatana. Ih, katsomatta paskaa, joo. En mä edes jaksa keskittyä. Tämä filmi tämä mun video alkaa olen taas tosi pitkä, mulla on vielä paljon filmejä, joten ei nyt, ei, mä en nyt ala sepostelemaan noista, kun en mä edes osaa sanoa mitään. Sitten, ää, Emerde, Emerald Films International, Kansas. He tekivät pankkiryöstön ja pakenivat. Toisessa tuli lainsuojaton, toisesta sankari. Matt Dillon, you son of a bitch. Andrew McCarthy. No niin tässä on Andrew McCarthy. Sehän oli siinä, no jossain noista. Mutta joo, näyttääpä, näyttää taas draama. Draama-elokuva, 88 vuodelta, Kansas. Ja Matt Dillon, hyvä näyttelijä. Ja mä tykkään Andrew McCarthystakin. Sehän näytteli siinä justiin tossa Miracle Mileissa. Joo, Miracle Mile on, on muuten tätä hyvää sarjaa kanssa. Oletteko se ikinä nähnyt Miracle Mile-elokuvaa? Se kannattaa ehdottomasti katsoa. Kyllä ihan vitu hyvä leffa. Mutta joo, ähm, mä mieluummin puhuisin siitä. Mä en osaa tästä sanoa valitettavasti mitään. Tämä siis näyttää sellainen, okei, siis semi, Joo, se on draama, mutta niin kuin, Ei varmaan mitään sellainen kotia kirjoitettavaa sen kuulemma. Mutta sitten tämä vaikuttaa hauskalle. Äitinen on ihmissusi. Uh, Jenniferin äidillä on identiteettikriisi. No siltä vaikuttaa. Siinähän se on muuttumassa. Tuolla hieno kansi. Ja totano, niin tässä näyttelee uh, John Saxon. Näyttää olevan siinä pääosissa. Toi äijä ei kyllä yhtään näitä John Saxon, jos se pitäisi olla se, mutta niinku joo. Susan Blakely, My Mom's a Werewolf, John Saxon, John Slock. Katrina jotain. jotain. Näin sanon mulle mitään, nämä henkilöt kyllä. Ja, mutta elokuva näyttää jokseenkin katsottavalta kyllä. Tämmönen niinku. Näitähän tuli näitä Werewolf-parodioita, tuli siihen 80-lukuun, tuli sitten jonkun verran. Tuli Teen Wolf ja sitten tuli, mikä se pallokentän kauhu, missä luki eka, tuli, eka Teen Wolf ja nyt tapahtuu. Mutta niin kuin, joo, joo, varmaankin siis Amerikan Werewolf ja Hovlingin niin suosion innottamana sitten tuli näitä siinä. Mutta joo, hei, tää vaikuttaa ihan jeesille, ihan, ihan jeesille. Kyllä, kyllä. Viimeinen showtime tässä laatikossa, on tässä jo muutenkin. Terry Queen, Christy McNichol. Kuoleman houkutuslintu. Philip Budger on ohjannut tämän ja Forgotten van on alkuperäinen nimi. Ja onkohan valmistus vuosi peräti, no olisiko se 89 sitten justi? No niin, K-16-ikäraja. mitä tässä sanotaan? Kirjalle Bob Anderson, Terry Queen, päättää vaimonsa kuoleman jälkeen muuttaa jonnekin kauas kohtaluviehen Denveriin, josta Bob ostaa vanhan romanttisen kummituslinnan. Oho. Elämä alkaa jälleen hymyillä, kun hän tapaa kadun toisella puolella asuvan Barbaran. Bob tuntee oitisvetoa seksikkäisen naapurinsa, ja pitkästä aikaa Bobin elämässä on kaikki hyvin. Liiankin hyvin, sillä Barbara alkaa nähdä painajaisia talossa ku kuuluvin huokas, ta ja talossa Kuuluu huokauksia ja öisiä askeleita, kun Bob löytää kellarista naisen luurangan, on aika astua tuntemattomaan. Noniin. Joo, okei. Okay. Semmonen, mutta siis Terry Queen on siis isäpuoli, paremmin tunnettu isäpuolena, isäpuoli filmeistä ja sitten tietysti tästä 2000-luvun hittisarjasta Lost. Joo kasinovideo seuraavassa. Kovat kilometrit. No niin, siinä on hauska vetävä kansi. Ja sitten on tämmöiset keltaiset. Keltainen kasino. Yleensä nämä kasinovideot on mustia, mutta tässä onkin tämmönen keltainen sitten. Joo. No tässä joo, kunnian kilometrit. Ei kunnia, kun kovat kilometrit on kahden miehen uskomaton pakomatko varastotulla minille. Tuhat mailia mieletöntä posketonta meno. Kerna pauton. Mukaan hyppää Jaan. Alku on riakasta seikkailun juhlaa. Juju ja jujun päälle. Mutta kohtaavat vanha rahat lopussa ja poliisit perässä. Ja edessä pitkät, kovat kilometrit. Noni, eli tämmönen komediajännäri ilmeisesti tässä, joo. Kansi on ihan hauska. Tästä on kyllä ilo kaukana. Tää on joku Rembrandt, eli tästä taiteilijasta tehty tämmönen draama-elokuva. Ja edelleen kasinovideon julkaisu, ikäraja on 12 vuotta. Ja pienikoppainen versio. Tässä elokuvassa näemme, kuinka yksi kaikkien suurimpia taiteilijoita Rembrandt elämänsä viimeisinä vuosina keskittyy tiivistämään koko vaiherikkaan elämänsä viimeisen mestariteokseensa Omaan kuvaansa. 130 minuuttia. Hohoja. Voi olla kyllä, että elämässä, täs, mulla ei ole enää niin montaa vuotta elinaikaa jäljellä, että, että joskus, joskus tota noin, niin, Pääsisin tähän asti sitten, että tää pitäisi katsoa, kaikki muut olisivat katsottu. <laughs> Saattaa ehkä hyvinkin olla. Casino-video. Antaa mennä ylihoitsu. Okei. Noni. Carry on Matron. Okei. Tämä on sitten varmaan näitä englantilaisia Carry on sarjan elokuvia. eli jos siis, niin ne on jotain, niin siis, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okay. Mä saatan puhua paskaa, koska tää ala ei ole mulle niin kauheen tuttua, mutta siis englannissa on tehty 70-luvulla näitä just carry on Ann tämmöisiä, niin kuin, eh, pikkutuhmia tämmöisiä komedia-elokuvia tämmöisiä. Vähän näkytissejä se semmoista, että tämä että on varmaan yksi niistä sitten. Että niitä, ne oli kuulemma, niin kun, siis tosi suosittuja siihen aikaan siellä. Mutta niin kun, joo mä en ole kyllä varmaan yhtäkään nähnyt, enkä nyt käytännössä, siis en, en, en kyllä todellakaan odota niin siis odotan näkeväni niin innolla, että niin kuin, oi joo, joku pääsisi näkemään niitä Carry elokuvia, että eiköhän ne ole sen aikakauden tuotteita justiin, että niin kuin, eiköhän niistä paras puhti mennyt jo niin 40 vuotta sitten, joo. Mutta joo, siinä on semmoinen hassuttelukaa, siinä on videot, ja hei, tää oli iso koppanen, toisin kuin tää Rembrandt oli pieni koppanen, joo. Saatan. Sitten vielä yksi ennen Super Shackia. Hardy Gruger, Jason Roberts, Gillam Almagor, Almagor, hieno sukunimi, Kuoleman tuomio, The Execution, K12. Eli, eli toisin sanoen, there is nothing to see, move along. Joo. Oho, Arthur Hersfield, liikematkalla oli lakimies, joutuu murhayrityksen kohteeksi. Häntä luulaan israelisaksi agentiksi nimeltä Herzog. Arthur tappaa nuoren... tappaa... nyt alkaa taas... videolleen tässä vaiheessa, kun niinku, alkaa tota, keksiä... Niinku, on niin tylsää jo. Tylsää tekstiä alkaa keksiä niinku, itse, että mitä siellä tapahtuu. Arthur tapaa nuoren lehtinaisen Amina, jolla on näyttää olevan suhteita arabiterroristi. ja metsästetään yhä ja lyhyen ratkaisuuden jälkeen, jälkeen heidän tiensä elävät. Yrittäessään löytää Aminan uudelleen, Arthur joutuu lopulta viimeisen erehdyksen uhreksi. directed by Reza S. Badiou. Joo, Reza S. Badiou on yksi ehdottomasti mun suosikkiohjaajista. Niin en todellakaan tiedä, mitä, mitä tämmöinen äijä, äijä on. ikinä tehnytkään, kyllä. Joo, mutta hei, siinä on taas pinkka kasassa ja sehän niin odottaa just sitä, että kohta se vedetään mäsäksi tällä mun moukarilla. Sillä tehän tiedät, että seuraavan jakson, seuraavan segmentin nimi on. Supersäkki! Oi, oi, oi! Sateenkaarta löytyi supersäkistä! Oh, yeah! Oh, yeah! Saakeli! eikä ihan mikä tahansa sateenkaari, vaan ihmissyöjä krokotiili. Barbara Pack, Mel Ferrer, Arthur Kennedy, hienossa elokuvassa nimeltä ihmissyöjä krokotiili. Eli siis kyseessähän on italialaista tuotantoa, ja oliko se sitten Killer Crocodile, kun sen nimi on. Hei, näitä oli useampiakin näitä krokotiilifilmejä kyllä Italiasta, että niin kuin Sekunta, voi olla, että hetkinen, Killer Crocodile on vissiin 80 loppupäässä tehty leffa. Mutta tämä on varmaan vähän aikaisemmin. Saakeli vieläkö? niin mulla nyt ei ole tätä tietoa, että mikä tämän englanninkielinen nimi oli tämän, leffa. Mutta siis niin kun, e, e, en ole varma, en ole nyt varma, onko mä katsonut tätä elokuvaa. Voi olla, siis, siis, mä olin aivan, niin kuin, niin kuin tosi tosi varma, kun mä aloin kuvaan tätä videota, että tämähän on tää Killer Crocodile, Fabrizio de Angelis. Mutta nyt kun mä aloin tarkemmin ajattelemaan, että eihän helvetti voi seläppä olla kyllä. Ei siinä Barbara Bachia, eikä Mel Ferreriä. Niin nyt täytyy sanoa, että pyydän anteeksi katsojat, että mun tietopankki on nyt kyllä tässä vähän vajavainen. Te voitte täydentää helposti mun tietoja kirjoittamalla siihen kommenttikentään tässä YouTubessa, että niin kuin, mistä on kyse. Mutta niin kuin, sen verran mä voin sanoa kyllä, että kysymyksessä on erittäin erittäin harvinainen kyllä Nordic Video julkaisu. Ja kuten kaikki varmaan ohjelmaani seuraavat tietävät, että tuota, nää sateenkaaret on erityisen haluttuja kyllä niin kuin, ää, näissä videokasettikeräilijöiden keskuudessa. Ja tämä ei todellakaan ole poikkeus. Täällähän on sisällä on VHS-nauha, että monestihan näissä saattaa olla beta-nauha sisällä. Katsotaan, minkä viestin tänne on pistetty sisällä. Hyvä kuva, kunto tarkastettu kuvakelauksella, LG nauhurilla 83.8.2013, widescreen versio, alun intron aikana ryppyä nauhassa, muuten virheitä. Joo joo, mä ka kaappasin toi ja ei se paha nyt tai siis oli se paha ryppy, mutta se ei kestänyt kyllä tosiaan, kun sen ehkä korkeintaan 10-15 sekuntia. Mä en nyt laske sitä, niin kun, en laske kauhean isoksi, isoksi miokseksi, koska muuten, muuten, kasetti oli kyllä todella hyvä, hyvässä kunnossa. Ja näissä on jotenkin niin nostalgista, näissä justiin tässä kasetissakin on, kun tää, tää Nordic Video AB, tämä sateenkaari -tarra, niin tässä on jotain niin, niin, niin hienoa nostalkia siipin havinaa kyllä, että, että, on kyllä hieno. Mutta tosi tuota, tosiaan, niinku vittu, mun pitää oikein katsoa. Tämä, tämä näyttää tosi hyvältä. Meidän siellä näköjään tämmöinen jättiläis krokodiili, mikä on nielsamassa pariskunnan suuhunsa siinä ja muutenkin. Mitä, mitä tuossa yhdessä kuvassa? Onko siinä, onko siellä tissit paljon? Ei taida olla tissit paljon, Jara, mutta joo, vähän epäselviä kuvia, mutta niinku, ei se mitään. Nämä on hienoja. Nämä on erittäin hienoa kasetteja. Jos teillä on niin kuin, hyllyssä ne näitä ja haluatte niitä tarjota mulle myyntiin, niin kuulut, pistäkää ihmeessä viestejä, koska niinku, Meikäläinen on kiinnostunut, kyllä. Nämä on mahtavaa settiä, kyllä. Ja Nordicillähän toi, se on tossa, mulla on toi toinen sarja. Nordikkia, niin nehän, nää, nää, ymmärtääkseni nämä sateenkaarit oli en, ensimmäisiä nordic julkaisuja, mitä ne Suomeen toi. Ja samalla Leiskallahan on niin kuin esimerkiksi Ruotsiin tuotu paljon, paljon leffoja. Ja mun mielestä niitä on Ruotsissa julkaistu paljon enemmän kuin Suomessa. Että, mutta ei sitä tiedä. Niin kuin, ei tuskin vieläkään ole tiedossa niin kuin, ihan kaikkia välttämättä sateenkaaria julkaisuja. Tai sitten on. Mutta niin kuin, siis tämä oli varmaan yksi, yksi Suomen niin kuin, suurimpia videojulkaisijoita siinä ihan niin kuin sanotaan 82-83 huitteella niin kuin oli, oli kyllä, että niin kuin. siitä se lähti se videovillitys. Ja nää toi tosi paljon hyvää kamaa, tiedätkö, niin kuin siis toimintaa, kauhua ja siis niinku nimenomaan justiin paljon, paljon italialaista tuotantoa. Siellä taisi olla Cannibal, Mountain of Cannibal Guardikin taisi olla rajuimmasta päästä. Ihan niin kuin Suomeen asti ihmeteltäisiin tuotiin tämmöistä, mikä olisi niinku ehdottomasti ollut elokuvateatterissa niinku heti, heti kokonaan kielletty, mutta ei se mitään. Nordikin pojat toivat rohkeasti niitä sitten kaikkien kansan ihaltavaksi ja sillä lailla. Niin, mutta tosiaan niin mitäpä tästä sen kummempaa enää sanoo, niin siis, siis mä en tiedä, koska en ole nähnyt leffaa, mä mielellään puhuisin ennemmin niin kuin elokuvan sisällöstä, mutta tässä, tässä, tapauksessa mä en, mä en osaa sanoa, koska siis mä luulin, että se oli se toinen leffa, mutta eihän se olekaan tietenkään, mutta niin kuin, joo, sekin on hyvä filmi toi Fabrizio Arkin, Angeliksen Killer Crocodile, mutta se nyt ei välttämättä valitettavasti ole tämä filmi. Ui, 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 näyttää hyvältä hyllyssä. Mä voisin joku, joku kerta tehdä sitten, sit kun ollaan saatu kaikki unboxattua, niin voisin tehdä tämmöisiä hyllyn reidausspesiaaleja, niin vois käsitellä sitten enemmänkin. Esimerkiksi Nordikin sateenkaarikasetteja, te varmaan ehkä tykkäisitte siitä. Kyllä! Kukapa ei! Vittu, parasta ikinä, jes, vittu, VHS ja Nordik sateenkaari. Ui, uh -huh. <totipen> ui, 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 ui